No niin, tervetuloa te TikTokkaajat ja te YouTubeittajat sieltä mennään tässä vähän, tämä on tämmönen höpöttelyvideo, voisi sanoa suoraan vähän kuntapolitiikasta näkemyksiä ja missä siellä mennään ja samalla tuolta aluepolitiikasta. Meillä on tosi isoja juttuja päätetty viime aikoina. Aloitetaan sitä aluevaltuustosta ja tuosta maanantaista. Maanantaina, monesko päivä se nyt ikinä olikaan, 23. päivä, aluevaltuusto kokoontui päättämään Mehiläinen Länsipohjanjaan. Joko irtisanotaan se sopimus siellä ja kaikki siirtyy Lapholle tai sitten Mehiläinen jatkaa siellä. Kokous oli todella mielenkiintoinen ja täytyy sanoa, että yksi parhaimmista kokouksista, missä on koskaan ollut. Se johtui siitä, että se kokous oli erittäin demokraattinen, yksikään puolue ei asettunut minkään näiden vaihtoehon taakse, vaan kaikki pääsivät siellä niin sanotusti äänestämään ilman ryhmäkuria, niin kuin persut konsanaan. Ihan loisto juttu. No, mitä tulee sitten siihen päätökseen? Mä ajattelin, että mä avaan tässä vähän omia tuntoja siitä, että miten se päätös on vaikuttanut ja mihin se vaikuttaa ja mitkä seuraukset on milläkin. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että valtuusto päätti yhden äänen vajauksella näin, että Mehiläinen Länsipohja jatkaa toimintaansa muutetulla sopimuksella. Ja itse äänestin sitä vastaan, eli äänestin tuon niin, että se irtisanotaan ja lapauttaa se omaksi toiminnaksi. Ja nyt mie tuun tässä vähän, että miksi näin. No ensinnäkin mie sain sillä kokouksessa niin sanotusti juridista tietoa juristeilta, samoin sitten meidän terveysjohtaja Miia Palolta näkemyksiä siihen, miten se vaikeuttaa Lapin hyvinvointialueen toimintaa ja ehkä tekee vähän epätasa-arvoisempaa siitä toiminnasta. Ja tämän myötä sitten niin minä nyt kerron, mitä siellä tapahtuu. Elikkä Mehiläinen Länsipohjan sairaala on toiminut Kemi-Tornio Keminmaan alueella ja se hoitanut Kemi-Tornio Keminmaan alueen ihmisiä. Ja se on toiminut silloin, kun kaikki toiminta oli niin sanotusti kuntien vastuulla ja toiminut erittäin hyvin ja kustannustehokkaasti. Lukuun ottamatta sitä, että siellä on jonkinlaisia 5 miljoonan tappioita ja muuta tullut. Mutta kuitenkin. Hoitanut hommansa hyvin. Nyt sitten homma muuttuu, koska muutettu sopimus tehtiin. Niin homma muuttuu siihen, että Mehiläinen Länsipohjassa lääkärit siirtyvät Lapin hyvinvointialueen palvelukseen, koska muussa tapauksessa se henkilöstömäärä pitää olla tietty, että se täyttää nyky-sote-lain edellytykset. Ja nämä sote-lain on laittanut voimaan edellinen hallitus viisaudessaan, ja keskusta on sen vielä naulannut arkkuun. Mutta, jotta tästä niin kuin pääsee eteenpäin, niin ne lääkärit siirtyy Lapin hyvinvointialueelle. Ok, mikä siinä? Eli siellä on Lapin hyvinvointialueen lääkärit. Hoitajat. Osa hoitajista jää Mehiläiselle. Suurin osa hoitajista jää Mehiläiselle. Ja ongelmana siinä on se, että ne, jotka jää Mehiläiselle tämä osa, niillä on yksityisen sosiaalialan TESSi. Ja nämä, jotka siirtyy sitten Lapin hyvinvointialueelle, eli akuuttihoitajat, niin heillä on sitten tämmöinen, niin en muista mikä se on nimeltään nykyään, joku hyvinvointitessi tai jotain vastaavaa, mutta vanha KV-tessi. Ja tämä hyvinvointialueen tessi ei ole mikään kauhean hyvä. Se ei ole missään nimessä, yksityisen sosiaalialan tessi, ei ole mikään kauhean hyvä. Se laahaa hirveästi perässä. Palakkaero tähän KV-tessiin, vanhaan KV-tessiin, mikä hyvinvointitessi nyt onkaan, niin on jopa useita satoja euroa kuukaudessa. Elikkä siellä Länsipohjan keskussairaalassa
toimii tällä hetkellä Laphan lääkärit Laphan palakoilla. Lapha maksaa palakat. Lääkkeet, jotka se sairaala käyttää, maksaa Lapin hyvinvointialue. Eli veronmaksajat. Ja hoitajat, jotka siellä ovat, niin ovat mehiläisen alla, ne jotka ovat. Niin hän palakkaa on se yksityisen sosiaalialan tessi, sitten ne akuuttihoitajat, jotka on siellä vähän erikseen, niin niillä on se muutama 100 euroa parempi tuntipalkka. Ehkä kuitenkin puhutaan kuukausipalkasta. Ja minä väitän, että tämä kombinaatio ei tule toimimaan kovin kustannustehokkaasti missään olosuhteissa. Jos tämä koko paletti olisi pysynytkin mehiläisellä ja tätä typerää lakimuutosta ei olisi tullut sinne sote-lakiin, eli niin sanotusti tämä sote-uudistus ei olisi tullut voimaan, niin meillä olisi siellä helvetin hyvä palvelut mehiläiseltä. Aivan loistavat. Digiklinikkaa löytyy, kaiken näköistä tämmöistä löytyy. Nämä ei ole tulossa, digiklinikkaa ei ole tulossa mehiläiseltä koko Lapin käytettäväksi. Se on ihan päivänselvä homma. Jos mehiläisen digiklinikka otettaisiin nyt siltä käyttöön koko Lapin alueelle, niin se, olisi, se pitäisi kilpailuttaa, koska se on niin iso pomsi, että se olisi muuten hankintalain vastainen, jos me sen vannuin vaan tuosta napsattaisiin käyttöön ja maksettaisiin mehiläiselle siitä sieve summa. Yksi ongelma, mikä siellä tulee myös lisää, on se, että Kemi-Tornio, Keminmaa alueella olevilla ihmisillä, niille me voin sanoa, että teillä kävi hyvä tuuri. Siinä mielessä, että palvelut ei paljoa muuttunut. Tai oikeastaan yhtään koko hyvinvointialueen uudistuksen aikana. Kaikilla muilla ne sen sijaan muuttui tässä Lapin alueella hyvinkin paljon. Ehkä katsotaan nyt mennäänkö parempaan vaan huonompaan suuntaan, se on meistä päätteistä kiinni. Ja me uskon ja me tuun tekemään kaikkeni, että jokaisella lappilaisella tuolla hyvinvointialueella on palvelu kohdallaan. Miten kaikkeni sen eteen. Myös teillä siellä Merilapissa. Ja se miten, toki me ei voida kauheasti sitä Merilappia nytten säätää, koska se on aika lailla mehiläisen hallinnoimaa, lukuun ottamatta vähän henkilöstöä, niin sen puoleen meillä ei ole sinne, eli jos mehiläinen päättää tehdä sille kustannussupistuksia, niin aivan turhaa tulla Lapalle siitä sanomaan mitään. Ne tekee sen, mitä tekee. Mutta tämmöinen operaatio siellä on. Ja sitten, jos oletetaan, että Kittilässä on, me otan nyt esimerkkinä, vaikka Kittilä tai Pellu. Ennemmin Kittilä, se kuulostaa paremmalta. Eli Kittilästä ihmisellä menee jalka poikki. Katsotaan ambulanssissa, että tämä tulee todennäköisesti se tuo ensin tuohon Lapin keskussairaalalle Laphalle. Siikataan, että no, koipion poikki vaatii leikkausta. Heillä ei ole tällä hetkellä tässä LKS:ssä niin leikkausvarantoa käytössä. Katsotaan, onko sitä siellä muissa sairaaloissa, eli siellä Merilapissa. No siellä katsotaan, että oho, siellä olisi tilaa. Ja katsotaan vähän sitten, että no ei helvetti, se maksaa aika hunajaa, kun tuo kittiläläinen menee sinne, että odotetaan. Että se meillä siellä LKS:ssä vapautuu se leikkauspaikka. Kestää se nyt sitten joitakin tunteja tai päivän tai kaksi. No, se on aika merkittävä juttu, koska minä pelkään sitä, että tämä tulee tämä koko kombinaatio kaatumaan siihen, että nämä kustannusketjut ohjaa sitä potilasta, eikä se hyvinvointialueen niin sanottu ketju, mikä siellä pitäisi ohjata, vaan niitä kustannuksia katsotaan. Saattaa olla, että Oulu on halvempi paikka. No, tämä tästä hyvinvointialueesta. Ymmärsitte varmaan, mitä tarkoitin ja pankaa viestiä, jos ette ymmärtänyt. Mutta nyt tulee sitten tämmöinen hyvin lyhyt ponssi. Me en päässyt tuohon meidän valtuuston kokoukseen, koska tuo hyvinvointialueen kokous meni niin pitkäksi. Mutta siellä päätettiin semmoinen alue, kun Rovaniemi Ranua työllisyysalue. Siitä ehkä sitten vähän myöhemmin. Mutta tämmöistä on liikkeellä. Muistakaa panna kanava seurantaa ja palataan seuraavalla videolla asiaan. Mitä mieltä te olitte tästä valtuuston päätöksestä? Minun mielestä se on edelleenkin laiton, mutta demokratia on puhunut. Pulina pois ja katse eteenpäin ja tehdään tästä Lapista parempi. Kiitoksia.